Hei ja tervetuloa kuuntelemaan VHH Vastuullista vähähiiliset elintarvikkeet-hankkeen ensimmäistä podcastia. Meillä on tänä aiheena pakkaaminen ja etenkin EU:n muuttuva pakkauslainsäädäntö. Olemme tulleet tapaamaan aiheen tiimoilta Pramien ja Pramia Plastic-edustajaa ja yrittäjää Marko Mäkistä. Tervetuloa mukaan podcastiin, Marko. Kiitos, kiitos. Kerro Marko hieman, millainen on yrityksenne tarina ja minkälaisia tuotteita pyritte tuottamaan tällä hetkellä markkinoille? No joo, yrityksen tarina tietysti on monivuotinen tähän yritykseen. Tosiaan Pramia on semmoyhtiö, johon kuuluu myös Pramia Plastic. Ja Pramia nyt on 34 vuotta toiminut juomien valmistajana. Aluksi oltiin pelkkä alkoholijuomien valmistaja, mutta nykyään ollaan juomien valmistaja siinä mielessä, että tehdään myös alkoholittomia tuotteita. Ja täällä Pramialla me tehdään sitten pulloaihioita ja pullojakin niiden juomien lisäksi. Eli 34 vuotta sitä hommaa ollaan tehty, ja tässä omistajanahan tässä on nykyään mun kaksi lasta, Tero ja Mari Mäkinen. Tero on meillä nykyään täällä Pramias toimitusjohtajana. Sitten on tämä tytäryritys Pramia Plastic, joka on tuolla Keski-Pohjanmaalla Toholammella. Ja se on tällainen muovin kierrätyslaitos ja erityisesti pantillisten muovipullojen kierrätyslaitos, jossa käsitellään sitten näitä, me ostetaan sinne näitä pantillisia juomapulloja kaupoista, noin keskimäärin 1 000 000 pulloa vuorokaudessa. Ja tämä tehdas on ollut nyt sitten 12 vuotta toiminnassa siellä Toholammilla. Ja näillähän on sellainen yhteys, että me kierrätysmuovitehtaalta myös itse ostetaan näitä pulloaihioiden raaka-ainetta tänne Ilvesjoelle, mistä me tehtiin ne pulloaihiot ja pullot. Ja me ollaan tietysti oltu onnekkaita siinä mielessä, että meidän on palkittu nyt useampaankin kertaan kumpikin yritys paikallisilla yrittäjäpalkinnoilla ja maakunnallisilla yrittäjäpalkinnoilla, ja nyt saatiin Pramia Plastikin osalta niin viime syksynä valtakunnallinen yrittäjäpalkinto. Ja meillähän on tämä yrittäjyys sikäli tässä Pramian paikalla, niin minä edustan 4. sukupolvea ja poikani Tero on sitten 5. sukupolvea. Ja tosin minä olen vasta sitten tähän alkoholibisnekseen alannut, että muut on ollut muita eri alan yrittäjiä. Ja jos niistä tuotteista, mitä pyritään tällä hetkellä markkinoille tuottamaan, niin jos lähdetään siitä Pramia Plastikista, niin siellähän me tuotetaan tällaista 100% kierrätysmuovia näistä muovipulloista. Pitkän prosessin jälkeen saadaan semmoista, ja meillä on niille tuotteille Euroopan elintarviketurvallisuusvirasto EFSA:n hyväksyntä, että tätä muovia voidaan käyttää elintarvikekontaktiin, eli kaikkeen elintarvikepakkaamiseen. Ja myös kaikki muut jakeet tietysti on tällaista 100% kierrätysmateriaalia, muun muassa tällainen pakkausvanni, jota tehdään siellä, jota käyttää kaikki pakkaava teollisuus, on myös 100% kierrätystä. No sitten täällä Pramian puolella, niin tällä hetkellä ehkä merkittävin asia on tämä 8% tuotteet, eli alkoholilainsäädäntö, no lopullista päätöstä. Päätös on siis tullut, että 8% alkoholituotteet, käymispohjaiset alkoholituotteet on tulos vähittäiskauppaan, mutta nyt kun eletään tätä huhtikuun puoliväliä, niin 1.5. on veikattu yksi lain voimaantulopäivä, mutta sitä ei vieläkään tiedä, että vajaa 2 viikon päästä pitäisi olla, mutta kovalla kyytillä me tehdään tällä hetkellä näitä 8% tuotteita täällä, ja meillä on siihen 17 eri tuotetta siihen kategoriaan nyt sitten tulos, eli meillä on tietysti viinejä, on valkoviiniä, punaviiniä, no punaviini tulee myöhemmin, sitten ei tule tässä vaiheessa vielä, mutta kuohuviiniä sitten tulee pooleja ja aina oluita myös. Me ollaan nykyään myös olutpanima. Että kyllä tässä jatkuvaa muutosta on koko ajan. Kyllä, eli pitkällinen yrittäjä ja moneen olette innostuneet lähtemään mukaan. Kuinka
pakkaatte PET-pulloihin ja sanoitte, että ne ovat vastuullisesti kierrätettyjä, mutta miten todennatte pakkausten vastuullisuuden? Onko teillä joku ulkopuolinen toimija laskenut näitä vai kuinka? Kyllä. Meillä on ehkä Suomen tunnetuin ja samalla myös kallein toimisto, Kaija Consulting, joka laskee näitä laskelmat. Maksaa kymmeniä tuhansia euroja, useita kymmeniä tuhansia euroja, ennen kuin tämä laskelmat ollaan saatu laskettua. Ja niissähän meillä on aivan loistavia tuloksia tullut, että meidän menetelmällä, miten me tehdään tämä meidän muovipullo, niin se hiilijalanjälki on 20 kertaa pienempi kuin lasipullo. Ja jos verrataan neitselliseen alumiinitölkkiin, niin noin 10 kertaa pienempi. Ja myös vesijalanjälki on hyvin pieni, että se on tuollaista yhtä 0,75 pulloa, niin 9 millilitraa käytetään pesuvettä sen pesemiseen koko prosessin aikana. Ennen kuin mekin lasipulloa pestiin, niin me käytettiin 12 000 litraa tunnisvettä ja 7 eri kemikaalia syötettiin sinne. Eli ne oli 0,33 pulloja, eli kolminkertainen pullon tilavuuteen verrattuna käytettiin pesuvettä. Ja näiden tulosten pohjaltahan me ollaan saatu valtavan hyviä tuloksia. Ja oikeastaan se on tällä hetkellä niin kuin näissä tutkimuksissa tullut, kun me ollaan laskettu koko elinkaaren aikainen kustannus, niin ihan alusta loppuun, niin tämä on niin kuin vastuullisin pakkaus juomille. Että tämä on vastuullisempi, 2 kertaa vastuullisempi kuin kartonkipakkaus, tosiaan 10 kertaa parempi kuin alumiini ja 20 kertaa parempi kuin lasipullo. Mutta tämä hyvyyshän ei koski kaikkien muovipulloja, vaan se on ainoastaan meidän menetelmällä valmistettu ja meidän muovipullo. Että kyllä tuohon vastuullisuuteen on tietysti, vastuullisuushan käsittää tietysti monta eri osa-aluetta. Tuo ympäristövastuu kautta hiilijalanjälki on vain yksi osa vastuullisuutta, että siinähän on myös muitakin asioita. Kyllä, monta eri vaikutusluokkaa. Joo, EU tällä hetkellä laatii uutta direktiiviä elintarvikepakkaamiseen ja tällä hetkellä näyttää siltä, että aika muovipitoista direktiiviä sieltä on tulossa, että halutaan kierrättää uusia pakkauksia uudelleen ja uudelleen. Mitenkä todennäköisesti tämä direktiivi tulee vaikuttamaan teidän toimintaan? Joo, siis nyt jos lähdetään purkamaan tätä asiaa, niin siinä on nimenomaan 2 eri direktiiviä. Kai sanotaan, vielä tarkennetaan näin. On SUP, joka on direktiivi, Single Use Plastic, se on direktiivi. Ja sitten tämä PPVR, se on asetus. Ja näillä on hyvin suuri ero näillä asioilla. Kyllä. Eli direktiivi tarkoittaa käytännössä sitä, että silloin EU tekee direktiivin ja Suomen lainsäädäntö käsittelee, eduskunta käsittelee sen ja tekee lain. Mutta nyt sitten tämä PPVR meneekin niin päin, että se tuleekin, sitä ensin valmistettiin direktiivinä, mutta sitten se tulikin asetuksena ulos. Eli nyt jos lähdetään PPVR, joka niin kuin on pakkaus- ja pakkausjäteasetusta, niin se on ensi maanantaina, siellä on nyt viimeinen käsittely sitten, 22. päivä. Ja sitten sen jälkeen niin se tulee EU-viralliseen lehteen ensi syksynä. Ja sen jälkeen 20 päivää kuluu, niin tämä asetus pitää laittaa voimaan 18 kuukauden kuluttua. Ja silloin Suomessa se tulee sellaisena. Suomen lainsäädäntö ei tee siihen mitään. Eli sieltä voi tulla aikamoinen muutoskin sitten mahdollisesti. Sieltä on ja sehän niin kuin tämä SUP, joka on tällainen kertakäyttömuovidirektiivi, se on direktiivi ja sehän on käsitelty Suomessa jo 19 vuonna. Kai EU:sta tuli 19 vuonna ja sitten Suomessa käsiteltiin 21 vuonna. Muutettiin jätelakia
ja asetus tehtiin eräistä muovituotteista. Ja sen myötä niin tämä suppijuttu, tämä olikin ihan pikkujuttu verrattuna tähän PPVR. Eli suppihan nyt meidän osalta tarkoittaa käytännössä sitä, että pullon korkit pitää pysyä pullossa kiinni. Ja meilläkin on nyt korkin toimittaja oli myöhässä ja me saatiin viime viikolla ne korkit vasta. Ja tämähän pitää tulla nyt tämä suppi voimaan niin 3.7. eli heinäkuun 3. päivä tänä vuonna. Mutta nyt sitten tämän lakiasetus menikin Tukesin valvonnan piiriin. Tukes alkaa tätä nyt valvomaan sitten. Vähän yllättävää kylläkin. Ja Tukes nyt on tulkinnut tätä lakia niin, että jos on varastostuotteet ja ne on markkinoilla olevia tuotteita, niin niitä saa vielä myydä tämän 3.7. jälkeenkin. Kyllä, eli tällainen pehmoinen siirtymä niin sanotaan. Tavallaan, mutta sitten se mua itse hiukan yllätti tämä, koska tämä silloin Suomessa on päätetty 22 vuonna ja tämä on ollut siirtymäaikaa. Nyt on siirtymäaika ja siirtymäaika päättyy 3.7. niin nyt yllättäen myös sen jälkeenkin vielä hyväksytään. No, kyllä. Se on ihan hyvä, että se on tällainen pehmeä juttu. Ja se nyt koskettaa tosiaan meitä tuo suppi silleen, mutta sitten tämä PPVR, niin siinä tietysti on, kai sanotaan näin, että PPVR on tämä laki, se on sinänsä niin kuin ihan mukava ja fiksu ja hyvä ajatus, tämä lain niin kuin tarkoitus. Eli tavallaan pyritään välttämään turhaa pakkaamista ja pakkausjätteen syntyä, mutta nyt sitten tämä kaikki muut, ne keinot ja asiat, mitä sieltä on tulossa, niin ne on ihan käsittämätöntä, aivan järkyttävää luettavaa. Et siellä ei niin kuin tällaista kokonaisympäristökuormitusta mitenkään ole huomioitu, vaan siellä on joka välissä muuttunut lainsäädännön ja siellä on monenlaista ja ne on noin 200 sivua niitä ohjeita ja muuta. Että esimerkiksi siellä oli jossain vaiheessa tällainen, ja saattaa olla vieläkin se, että myymälöiden pinta-alasta täytyy olla 10% olla tällaiselle itsetäytölle. Eli sinne tulee sitten pakkaavilta firmalta isoja tynnyriä ja säiliöitä ja sitten kotona sä otat hiussampoa pullon otat mukaan ja sitten sä otat jonkun ketsupipullon mukaan ja sitten sä otat vaikka sen siideripullon mukaan ja sitten sä itse hanoista täytät sen ja toivoa tietysti sopii, että ne ei mene väärin purkkeihin ne, mutta missä vaiheessa tuottaja vastuu sitten menee, että jos siinä onkin jotain siinä tuotteessa, että jos kuluttajalla on likainen pakkaus tai muuta, niin se menee niin kuin sekaisin tämä homma ja ja eikä se, niin kuin tämä on vain yksi pieni murto-osa sitä isoa kuviota, mitä siinä on, että nythän niin kuin meidän juoma-alalla, niin sitten siellä on noin 10% velvollisuus teollisuuden uudelleen täyttää. Ja nyt Suomessa on Harppalli viimeisenä kerkisi laittamaan pesukoneensa pois, että me koko alan teollisuus ollaan pesukoneet heitetty pois, koska ne kokonaisympäristön kannalta on aivan järkyttäviä laitteita. Pestä pakkauksia. Siinä ei ole niin kuin mitään järkeä. Kyllä. Ja kuljetellaan niitä eri pakkauksia paikasta toiseen. Että tässähän niin kuin meinasi välillähän tämä piti koskia Euroopan laajuisesti viinejä. No, Euroopassa on voimakas viinietujärjestö, niin ne sai nyt väännettyä näin, että se ei koskekaan viinejä ollekaan. Ja sitten ne sai jätettyä väkevä pois siihen. Että periaatteessahan teoreettisesti ihan lasipulloja nyt totta kai voidaan pestä. Mutta onhan se, niin kuin se, että tuolta nyt sitten joku espanjalainen yritys pakkaa lasipulloon jotain ja se Suomessa tyhjentyy ja sitten se sama lasipullo kuljetellaan sinne lopuksi sinne oikeaan paikkaan ja täytetään uudelleen. Niin siitä on tullut ihan torsa tästä laista ja alumiinitölkki, panimoteollisuus varmasti on hyvin voimakkaasti tätä asiaa puhutanut, mutta sehän on panimoteollisuudella on eihän alumiinitölkkiä, Suomessa muistaakseni 1,5 miljardia alumiinitölkkiä panimot täyttää tänä päivänä, niin eihän niitä voida uudelleen pestä ja uudelleen täyttää. Kyllä. Muovipullo voidaan uudelleen täyttää ja pestä, mutta se,
se ei ole mitenkään merkittävä. Ja sitten kartonkitölkit on tietysti, eihän niitäkään voida. Ja kartonkihan on silleen, että sehän nyt tänä päivänä sen uudelleenkäyttökin, että eihän siitä voida uusia kartonkitölkkiä tehdä. Että en mä tiedä, poltetaanko ne ja tehdäänkö niistä jotain vessapaperihylsyjä, mutta että tämä on, ja sitten taas teollisuuden sisäiset kuljetuspakkaukset, niin miten niitä käsitellään ja muuta. Että hyvä tässä on, niin kuin se tavoite on hyvä, mutta konstit on nyt huonot. Ja sitten toinen, mikä tässä on hyvä, on se, että kun EUn jokaisella maalla on ollut omia sääntöjä, niin nyt tavallaan olisi edes yhdet säännöt koko EUn alueella. Mutta kyllä tästä on, niin kuin, tästä on melkoinen farssitulos, että ei tämä niin kuin, se, tämä, tosiaan tämä suppi nyt jollain lailla olikin pätevä juttu ja siinä se ei ollut niin laaja, mutta tämä on nyt todella laaja juttu, että aivan kauhun sekaisin tunteen odotetaan sitten ensi maanantain sitä lopullista päätöstä, että mitä sieltä tulee. No minkälaisia toimenpiteitä olette toteuttaneet ehkäistäksenne pakkausjätteen syntymistä ja minimoidaksenne pakkausten ympäristövaikutuksia? No joo, jos lähdetään siitä, että tämä nyt meidän alalla vähän niin kuin erilaista, kun meillä on jo muovipakkausten kierrätys, pantillisten muovipullojen pakkausten kierrätys, niin siinähän on tietyt speksit, mitä sen pitää olla. Meillä täytyy olla, pullo tietysti täytyy olla PET-muovia, mutta sitten muun muassa etiketti täytyy olla tällainen vesipestävä. Sen täytyy tietyissä lämpötiloissa irrota pullosta. Korkit täytyy olla tietynlaisia, ne ei niin kuin alumiinikorkkia ei enää hyväksytä, alkuaikoina sitä hyväksyttiin, mutta se alumiini on myrkkyä tälle muovin kierrätysjärjestelmälle. Ja eli tämä niin kuin meillä menee, se menee jopa tuotetasolla, että tämä Suomen palautuspakkaus, eli palpa, niin joka ikisestä tuotteesta lähetetään autenttinen mallipullo sinne ja ne tutkii sen ja tsekkaa, että se täyttää nämä kierrätysvaatimukset. Kyllä. Joo. No minkälaisia toimenpiteitä olette tehneet pakkausten suunnittelussa edistääkseni niiden uudelleenkäyttöä ja kierrätystä? Nämä PET-pullot on ollut nyt ainakin teillä viime aikoina tapetilla vahvasti, mutta onko muuten niin kuin? Joo, tässä on niin kuin muovipullojen osaltahan palautusaste on muistaakseni 92% tuolla Suomen palautuspakkauksella. Ja sen kautta siinä nyt ei ole paljon ollut tehtävissä, että lasipullolla ja alumiinitölkillä se on vielä vähän korkeampi. Muovipulloja käytetään uudelleen, kuluttajat käyttää niitä eväspullona ja missä muualla, että sen kautta se palautusaste ei ole ihan yhtä korkea muovipullolla, mutta 92% on niin valtava kierrätystavoite, että kumpa kaikki muutkin pakkauspuolen yritykset ja tahot pääsisivät siihen samaan, niin se olisi hyvä. No, tulisiko pakkauksessa kertoa nykyistä enemmän vastuullisuudesta? No kyllä, mutta siinä on vähän ongelmana se, että ainakin meillä on se, että meidän pakkauksen koko on niin pieni, ja on etuetiketti ja takaetiketti ja sitten joskin tuotteessa on kaulaetiketti, mutta se, että meillä on tilan puute, siellä on lakisääteisiä määräyksiä, mitä pitää näkyä tuotteessa muuta ja niin kuin esimerkiksi takaetiketissä meillä on ihan valtava tilapula siellä, mitä näillä eri määräyksillä pitää sinne saada mahtumaan ja meillä on ollut oikeastaan se ongelma ihan alusta saakka, että me ei olla pystytty eikä osattu kertoa niin paljon siitä, mitä meidän pitäisi. Ja tietysti sitten ajatellen, että kuluttaja näkee sen tuotteen muutaman sekunnin tuolla hyllys, niin sen pitäisi niin kuin heti päästä niin kuin jyvälle, että mitä se pakkaus sisältää. Että mainonnassit ollaan kyllä käytetty. Kyllä. Koska siellä nyt paremmin on aina tilaa mainokseen, mutta ei me sielläkään olla oikein osattu tuoda. Että se on ollut meille haasteellinen. Meillä on nyt kokonaan mainonnan tällainen brändikirja uusittu ja värit ja kaikki. Ja
näitä iskulauseita on viime viikollakin kirjoiteltu siellä. Ja en tiedä sitten, onnistutaanko tällä kertaa, nyt saataisiin paremmin esiin sen, mutta haastavaa se on niin kuin kertoa niistä hyvyyksistä. Esimerkiksi meidän joutsenmerkki, joka on meidän pakkaukselle, joka on Pohjoismaiden, meillä on niin kuin Pohjoismaiden ainut joutsenmerkki nestepakkauksille. Kellään mulla sitä merkkiä ei ole. Ja se on kumminkin brändi vitosessa, se on niin kuin Suomessakin, että se on tunnetumpia brändiä suomalaisille kuluttajille. Niin se merkki, kun se on annettu pakkaukselle, niin se kuuluu olla takaitiketissä. Ja sitten jos on itse tuote on, niin sitten se saa olla edessä. Mutta tämä on haaste tämä pakkaus koko meille. Joo, kyllä. Ja sitten se ydinviestin tiivistäminen on monelle yritykselle, tiedän, että on se haaste. Ja sitten se, että onko pakkauksessa liikaa esimerkiksi pakkausmerkintöjä. Mm-hmm. Että niitäkin on erilaisia. Että tunnistaako kuluttajat ne oikeat sitten sieltä? Kyllä, näin se menee. No miten olet varmistaneet, että käytettyjen pakkausten palautus ja keräys on tehokasta ja ympäristöystävällistä? Teettekö sidosryhmien kanssa yhteistyötä? No tämä taas menee pikkusen siihen Suomen palautuspakkaukseen, eli Palpaan, joka sehän niin kuin organisoi ja ylläpitää tätä pantillisten pullojen palautusta, että mitenkä se menee se juttu siellä, että mehän niin kuin käytännössä, kun me esimerkiksi me myydään tuote Alkolle, niin me velotetaan siinä tämä palpamaksu ja sitten taas myytyjen määrien mukaan tilitetään palpalle. Sitten palpa, taas kun asiakas palauttaa sen pullon palautusmaattiin, niin palpa sen rahan hoitaa sitten taas kaupalle. Ja tämä pantillinen järjestelmä muutenkin on todella hieno systeemi. Mä oon pitkään jo sanonut, että kaikilla pakkauksilla pitäisi olla pantti, jolloin se ohjautus, ne oikeat materiaalit oikeisiin jakeisiin ja niitä olisi helpompi jatkojalostaa sitten. Niin tämä panttihan on tällainen keinotekoinen arvo, joka menee niin kuin ketjussa sieltä läpi, jolloin se saadaan kuluttajalle se riittävän mielenkiintoiseksi se, että se kannattaa palauttaa se. Kyllä. Pakkautta. Meidänkin, niin kuin, ei meidän, me varmasti muovista maksetaan niin kuin satoja tuhansia euroja joka kuukausi tuolla Pramia plastikilla, mutta se, että eihän tuollaisen yhden pullon sitten muovin arvo ole kuin jonkun puoli senttiä. Mutta kun sille luodaan niin kuin pienemmille muovipullolla 10 senttiä tai isommilla 40 senttiä, tai sitten joku heittää auton ikkunasta pihalle, niin se vieläkin joku poimii sieltä sen pakkauksen palautukseen, että tavallaan niin kuin tämä menee, tämä ketju niin kuin meidän tapauksessa nyt menee silleen, niin kuin tavallaan, kun me ollaan tällaisessa harvinaislaatuisessa kierrätysjärjestelmässä, joka on oikeastaan, kyllä pantillisia palautusjärjestelmiä on jo Pohjois-Euroopassa, että on, mutta kyllä Suomessa on edelleen niin kuin maailman paras ja vanhin. Kyllä, eli muut on vaan kopioineet sitten. No joo, se on oikeastaan se, ja minkä takia sellainen on, niin se on aikoinaan Alko pakottanut panimot siihen, ja sen kautta se on tullut, ja suomalainen järjestelmä on jopa parempi kuin ruotsalainen, ja Norjassa on nykyään järjestelmä, ja sitten on tuonne muihinkin Pohjois-Euroopan maihin sitä tulos, ja nythän tämä PPVR niin kuin edellyttää, että tämä kierrätysjärjestelmä tulee. Sikäli tässä on nyt tällä alalla niin kuin vähän hauskojakin lehtikirjoituksia ja kommentteja, että onko suomalainen kierrätysjärjestelmä vaarassa. No eihän se nyt vaarassa ole, jos pitää uudelleen täyttää 10% pakkauksista 2030 mennessä. Niin miten niitä uudelleen täytetään, jos ei niitä nyt sitten pantillisena oteta takaisin. Että kyllä se on niin kuin, mun mielestä se on niin kuin vähän höpö kirjoittelua, että se on entistä tärkeämpi. Kyllä. Ja kuluttajat entistä motivoituneempia. Kyllä. No mitä innovatiivisia ratkaisuja olette käyttäneet pakkausten suunnittelussa edistääksenne niiden kierrätystä ja vähentääksenne ympäristövaikutuksia? No meillähän on paljon niitä.
Eli esimerkiksi se, että me sieltä Toholammelta tuodaan se muoviraet tänne Ilvesjoen tehtaalle, niin meillä siinä tulee huomattavasti pienempi hiilijalanjälki. Normaalisti nämä kaikki on niin kuin eri tehtaita. Meillähän on tässä, niin kuin tässä Pramjas ja Pramja Plastikissa tavallaan 12 eri tuotantoprosessia sisällä. Ja me ollaan tässä muovin arvoketjussa niin kuin joka oksalla. Että kun lähdetään sitä pulloaihiosta, sitten on pullovalmistus, sitten se neste sinne tuotteen sisälle, sitten on kauppa, missä me nyt ollaan, eli tehtaan myymäläs. Sitten on asiakas. Asiakas tietysti me ei olla, mutta sitten on taas se pullon palautus. Ja sitten palautuksen jälkeen se tulee meille sinne takaisin. Me tehdään se 100-prosenttinen kierrätysmuovipullo siitä, niin tavallaan se neitsellinen muovi jätetään siitä sivuun koko prosessista. Se on niin kuin se meidän yksi juttu tässä, mutta sitten tosiaan meillä on hyvinkin paljon tällaisia innovatiivisia juttuja. Että se meidän pullo on, pakkaus on kokonaan kierrätettävä, myös se pullon korkki. Ja sitten meidän pakkaus on suomalaista työtä. Suomalaisella vihreällä sähköllä tehdään, suomalaisilla työntekijöillä maksetaan Suomeen kaikki verot ja maksut. Kaiken kaikkiaan pakkausjäte on minimoitu sille, että tällä hetkellä meillä niin kuin ryhmäpakkauksena on tällainen muovikalvo pakkauksen ympärille, joka painaa ainoastaan 12 grammaa. Ja se muovikalvo, niin se mahtuu sen alkon myyjän, kun se purkaa pakkauksen, niin yhteen kouralliseen se. Ja se on kierrätettävää materiaalia. Meillä ei ole sillä pakkauksessa alustatreitä esimerkiksi lainkaan. Tällaista pahvista. Monilla on alustatrei, mutta meillä on se ympärillä. Mutta tämähän nyt se PPVR juuri on puuttumassa, että tätä ympärillä olevaa kalvoa ei saisi olla. Kyllä. Kerro vielä, mistä ajatus Pramjan omasta PET-pullosta lähti. Mikä oli alkusysäys? Niin, kyllä se tietysti, me ollaan kautta aikojen se 34 vuotta kuljettu tuolla maailman messulla ja nähty se kehitys, mihinkä se menee. Ja sitä alkaa sitten, kun mekin aluksi pakattiin lasipulloja ja pestiin niitä lasipulloja. Ja sitten alattiin messulla katsomaan, että hetkinen, että tämä muovipullohan on paljon järkevämpi kaikilta osin ja kaikilla lailla. Ja sitten siinä tajuttiin se vastuullisuus, mikä siinä on. Ja eikä kaikki niin kuin vastuulliset asiathan, nehän ei ole aina taloudellisia, niin kuin taloudellisesti kannattamattomia. Että kyllä meillä oli siihen aikaan, kun se päätös tehtiin, niin oli ihan selvää, että kun me aiemmin ostettiin lasipulloja, niin nyt kun me itse tehdään pullot, puhalletaan ja tehdään, niin me saatiin se paljon halvemmallakin vielä. Kyllä. Samaten niin kuin aikoinaan LED-valot laitettiin 15 vuotta sitten, silloin niitä ei juuri kellään ollut, niin mehän sähkön hinnassa säästettiin muutamassa vuodessa sen LED-lampun hinta. Että mä oon monesti miettinyt, että on paljon yrityksiä, jotka ei tee tällaisia ympäristöinvestointia, vaikka ne olisi taloudellisestikin järkeviä. Samahan meillä oli aikoinaan tuulivoimala laitettiin, niin se oli ihan järkevä investointi siinä mielessä, että me sähköä kulutetaan paljon ja tarvitaan sähköä paljon, niin se myös tuotti, että meillähän on oma sähköverkko täällä ja se taas tekee sen, että me ei muun muassa sähkön siirtomaksua makseta lainkaan tästä omasta sähköstä. Mutta tällä hetkellä meillä tuulivoimalla on rikki ja ollaan uutta ostamassa tilalle. Me ostettiin silloin aikoinaan käytettynä se ja silloin olisi kannattunut ostaa uusi, siihen olisi saanut kaikenlaisia syöttötariffia ja muuta. Nyt se on se laitettu ihan omasta lompsasta tämä nykyinen tuulivoimala. Että, ja nyt sitten taas jos uusi ostetaan, niin nyt ei ole olemassa taas minkäänlaisia tukia. Että taas saadaan toidenkin ostaa omasta lompsasta, mutta se on ihan niin kuin tällainen niin kuin pidemmän päälle kannattava. Niin. Sitten vielä tuosta, jos palataan tuohon muovipulloon silleen, että meillä on paljon tehty tutkimuksia siitä, niin muun muassa sen
vesistön rehevöitymiseen, ilmaston happamoitumiseen, niin se on vain 10% lasipulloon verrattuna. Tämä on Mikkelin ammattikorkeakoulussa tehty tällainen tutkimus. Ja, ja sitten samaten energiaa verrattuna tuohon lasipulloon, niin 1/10 vain kuluu muovipullon valmistuksessa. Että ne on hyvin merkittäviä seikkoja meille. Että tavallaan te innovointi on vähän ollut sellaista, että se on, siinä on ollut se eurokin vähän niin kuin mukana aina, ja, mutta sitten on huomattu myös se vastuullisuus tulee melkein samalla kuin investoi. Että mä oon monesti sanonut, että köyhän ainut huvitus on vilkas mielikuvitus. Se on hyvin sanottu. No onko teillä tulevaisuudessa uusia suunnitelmia tai tavoitteita kiertotalouden tai kierrätysasteen nostamisen suhteen? Onko vielä jotain parannettavaa? No ei oikein. Kyllä se niin kuin nämä PET-muovipullon kierrätysprosentti on varmasti niin korkea, ettei se nyt siitä paljon muutu. Että ei ne kierrätysasteet, mä en oikein usko, että ne enää tuosta kovin paljon käytännössä voi nousta, mutta kyllähän me ollaan suunniteltu kaikkia etiketistä luopumista ja se ryhmäpakkausmuovista luopuminen, siinäkin on omat juttunsa nyt tullut, että mitä siinä voidaan tehdä. Että, mutta, ja kyllä niitä seurataan koko ajan. Että, nythän meille tulee tosiaan se saranakorkki tulee nyt parhaillaan tuolla laitetaan, että tällä viikolla on ensimmäisiä pakattu siihen. Että. No, miten olette muuten varautuneet mahdollisiin muutoksiin tästä tulevasta EU-lainsäädännön muutoksesta, erityisesti olennaisissa valmiuksissa uudelleenkäytettävyyden ja kierrätyksen parantamisen suhteen? No, se varautuminen on nyt ollut vähän niin kuin vaikeaa, kun ei vielä tiedä sen ei, lopullista. Asetusta nyt ei tiedä aivan lopullista, että ei siihen nyt tässä vaiheessa niin kuin paremminkin vain seurataan sitä tilannetta, että ei nyt vielä ei tehdä mitään niin kuin siihen. Että, ja onhan se aika kaukana, kun se oli 2030 tuli niitä voimaa, että on tässä nyt sentäs 6 vuotta. Toki se nopeasti menee se 6 vuotta sitten, mutta odotetaan nyt ensin, että se tulee se asetus sieltä voimaa ja jännityksellä seurataan kyllä, että mitä sieltä tulee. Kyllä, mutta näillä tiedoilla, niin minkälaisia mahdollisia muutoksia se voi aiheuttaa teidän tuotantolinjoihin? Aiheuttaako se? Aiheuttaa se juuri tuo ryhmäpakkauskone, joka meillä on aika tehokas ja iso ja aikoinaan kalliskin kone oli, niin sitä pitää muokata. Eli pahville me ei sitä saa laitettua, mutta siinä on muita suunnitelmia siihen, että jos me saataisiin se vanha kone sieltä. Ja mä nyt vieläkin hengessä toivon, että meidän ei tarvitse niitä pulloja laata pesemään. Että se on kyllä järjettömyyden huippu. Että sittenhän me jouduttaisiin ostamaan pullonpesulaitteistot takaisin, jos 10% pakkauksista pitäisi uudelleen täyttää. Mun esityshän oli, mähän olin ympäristöministeriöstä tästä asiasta myös kuultavana henkilöllä, joka kirjoitti siitä, Suomen lausunnon kirjoitti. Ja mun esitys oli semmoinen, että jos pakkauksessa on tietty prosentti kierrätysmateriaaliin, niin silloin ei täydy uudelleen täyttää. Ja se olisi niin kuin voinut koskettaa kaikkia. Se olisi voinut koskettaa lasia ja tölkkiä ja muovipulloa yhtä lailla. Joo. Kartonkin nyt ilmeisesti ei sitten, mutta kuitenkin näitä 3 ainakin. Niin, ja meillähän se olisi ollut ok, jos se olisi 100% kierrätysmateriaalia, mutta vaikka nyt 80%, niin tavallaan se olisi luonut itsestään markkinat tälle kierrätykselle ja juuri nimenomaan järkevällä kierrätyksellä. Mm, kyllä. Kuinka ajattelet, tai miten kartonkipakkausten käy, jos direktiivi menee läpi tällaisena? No nythän metsäteollisuus sai siihen sellainen 5% säännön, että jos pakkauksessa on alle 5% muovia, niin se ei kuulu tähän järjestelmään, kai tämän lain piiriin. Kyllä. Metsäteollisuus sai väännettyä sen asian niin, että meillähän nyt kuluttajilla on paljon niin kai yleinen käsitys kuluttajilla on, että kun on take away muki, niin se on pahvia.
tai kun on maito, kartonki, tölkki, niin se on pahvia. Ja eihän pahvin sisällä pysy mikään neste. Että siinä on dispersio, laitetaan siihen muovista, ruiskutetaan siihen pintaan. Että siellä pitää olla muovikalvo tai alumiinikalvo sisällä. Pysyy nestetiiviin. Niin, pysyy neste jossain pakkauksessa. Että jos mä sanon ihan suoraan, niin mun mielestä kartonkipakkaus on suurin huijaus ihmisille. Että sillä saadaan hieno imako, mutta ei se ilman muovia toimi. Että tiivistetysti voidaan niin kuin tästä muovista sanoa, että muovihan on vuosisadan hienoimpia keksintöjä ja ilman muovia ei me nykyään pystyttäisi elämään millään tavoin. Että se on, jos aamulla herää, niin sun lakanois on muovia ja tyynyliinas ja pyyhkees on ja hammasharjas on muovia ja kahvinkeittimessä on muovia ja näin edelleen. Sun koko päivä menee muovin ympärillä ja muovi on aivan sensaatiomainen keksintö. Ja tämä vikahan ei ole muovin. Vika on ihmisen. Kyllä. Ihminen tekee virheen. Että onko se sitten niin kuin se, että jos se on kartonki ja joku pakkaus, niin senkö saa sitten heittää tuonne mereen tai ojan pohjalle. Että mun mielestä kaikkia pakkauksia täytyisi kierrättää ja nimenomaan pakkaukset tulisi olla tällaisia monomateriaalia. Että pahimpia on nämä pakkaukset, missä on useaa eri materiaalia, että on alumiinia ja kartonkia ja muovia ja muuta. Että se, että jos olisi tämä kierrätysvelvoite tietty prosentti pakkauksissa, niin silloin myös se kierrätys, niin kun se toisi nämä monomateriaalit, niin kun enemmän sellaisen asemaan, että alattaisiin käyttämään monomateriaalia ja niitä olisi helpompi kierrättää ja laittaa uudelleen. No, monet elintarvikealan yritykset tekevät jo valmiiksi vastuullisia toimenpiteitä, mutta he eivät ehkä ihan tunnista niitä vielä omassa toiminnassaan. Niin onko vinkkejä tällaisille yrityksille tai yrittäjille, miten heidän tulisi ottaa vastuullisuus niin kuin itselleen omaksi niin sanotusti, että joo, se on ollut vaikea, se on meilläkin ollut ja niin kuin sanoin, että viime viikolla viimeksi käytiin meidän vastuullisuusasioita. Meilläkään niin kuin itsekään ei meinaa huomata ja tunnistaa ja osata kertoa niistä. Ja viime viikolla käytiin taas meidän koko konseptia läpi ja tehtiin 9-kohtainen pointtilista, että mitä kaikkia me tehdään eri lailla kuin muut ja mitä tehdään vastuullisesti ja sitten ihan lähtien siitä, että mitenkä jopa talon sisällä omille työntekijöille, että hekään ei kaikki tiedä, että mitä hyveitä ja vastuullisuusasioita meillä on niin kuin talon sisällä on olemassa. Ja sitten seuraavaksi lähtee se viestintä ja tässä oli kyllä ihan hyvä kirjoituskin hiljattain Ilkka Pohjalaisessa oli siitä, että jos olette vastuullinen yritys, niin kertokaa siitä. Ja kyllä meitä on niin kuin alkokin tässä pakottanut moneen kertaan, että kertokaa nyt siitä, mutta se on yllättävän vaikeaa. Ja sitä on ollut jopa vaikea muuttaa niin kuin euroiksi sitä, mitä mekin ollaan vastuullisuuteen laitettu. Että onhan meilläkin ollut Hesarin etusivun koko sivun mainoksia, jossa me kerrotaan, että olemme Suomen ensimmäinen hiilipäästötön tuotantolaitos ja kerrottu ne pointit, mitä ollaan. Ja sitten aika hauskaa, että Valiolla oli seuraavana päivänä mainos samasta asiasta, mutta he kertoivat, että he ovat vuonna 2035. Joo. Ja tämä onkin juuri se ero, että mun mielestä asioista ei kannattaisi kertoa ennen kuin ne on niin kuin totta tai toteutunut. Että ne olisi niin kuin talon sisäisiä asioita ja sitten kun aletaan näkemään, että nyt se toteutuu, niin sitten voidaan niin kuin mainostaa. Että Ulkopuolelle, mutta silloin aikoinaan, kun mekin ostettiin tuulivoimalla, niin se oli meidän koko vuoden liikevaihto, se yksi investointi. Ja jos tässä nyt Valiotakin ajatellaan, jonka liikevaihto taitaa olla 2 miljardia, että mä veikkaan, että jos Valio laittaa 2 miljardia hiilipäästöttömään tuotantoa, niin siitä tulisi hiilipäästötön. Mutta kukaan muu yritys ei ole näin
rohkea ja hölmö ollut kuin me, että me ollaan valtavia rahoja laitettu siihen hiilipäästöttömyyteen ja sen kautta niin meidänkin välillä on vähän vaikea tehdä sitä niin kuin, kai vaikea todentaa sitä, että me, ne rahat, mitkä me ollaan siihen laitettu, niin ollaanko me niitä kaikkia saatu silti takaisin. Vaikka niin kuin äsken sanoin, että on paljon asioita, niin kuin joku LED-valot, jotka tuo ihan selvästi sen, pystytään ihan selvästi laskemaan. Mutta sitten kun puhutaan isoimmista. Niin, sitten kun puhutaan isoimmista, niin aika vaikea, niin kuin, että ollaanko me saatu sillä myynnin lisäystä. Mm. Mun toivomushan on ollut aina se, että jos meidän tuotteita on Alkon hyllys vaikka kaksi samanlaista tuotetta, siis saman kategorian tuotetta, yhtä paljon alkoholia ja sama pakkauskoko, ja ne on sama hinta siellä, siellä hyllys, niin siinä vaiheessa osalle kuluttajista olisi niin kuin se, että hei, hän ottaa tuon vastuullisen tuotteen. Mutta taas sitten se viestintä, että kun siellä katsotaan pulloja sekunnin tai sekunnin osia katsotaan, niin miten kuluttaja napsaa, että hei, toi onkin se vastuullinen, että hän ottaa ton. Ja varsinkin sitten, niin kuin, mitä on aika paljon ollut, mikä on se yleinen niin kuin ajatus tai mielikuva, mitä ehkä se johtuu meidän koululaitoksesta, mutta meillä on niin kuin aina paasattu kouluaikana päähän, ainakin mun aikana oli se, että lasipullo on kaikista vastuullisin pakkaus, mitä voi olla, että kun se on luonnon materiaalia ja näin, mutta tosiasiassa lasipullo on eri kaari on ollut 100 vuotta ja se on nyt alkaa olla lopuillaan, että sille lasille ei tahdo olla niin kuin aina jatkokäyttöä. Ja jos siellä on pieni palanen mukana posliinia tai tasolasia, eli tuollaista ikkunalasia, niin se tekee siitä sen, että se on käyttökelvoton koko lasierä. Että tuolla satamissa makaa isoja vuoria lasiromua, mitä ei tahdo saada mihinkään menemään. Että jostakin on lukenut, en tiedä pitääkö se nykyään paikkansa, mutta 2% menee lasivillan tekoon Suomesta tulleesta lasijätteestä ja sekin pitää olla kirkasta. Eli värilliset viinipullot esimerkiksi kaikki, niin ne ei ikinä kelpaa lasivillan tekoon. Että lasiahan aika paljon ajetaan maanteiden pohjiin, eli niille haetaan ympäristölupa ja kun tehdään uusia teitä, niin se on niin kuin lähinnä hiekan korvike. Ja mun mielestä se ei ole mikään kierrätysjuttu ja silloin, kun se ei kierrä uudelleen pakkauksiksi, eikä mikään muuhunkaan raaka-aineeksi, vaan se niin kuin ajetaan pois silmistä. Ja sitten alumiinin kanssa on tällä hetkellä se tilanne, että ennen aiemmin Euroopan alumiini tuli Venäjältä, mutta nyt kun on tämä Venäjän hyökkäyssota, niin Eurooppa ei osta alumiinia Venäjältä ja se on tuontikiellos ja Venäjä myy alumiininsa muualle Eurooppaan ja nyt sitten Kiinasta tulee pääosin suomalainen alumiini, joka Suomeenkin kiertää ja tässä kiinalaisessa alumiinissa ei ole kierrätystä sitten yhtä. Se on kaikki neitseellistä. Aiemmin tuohon venäläiseen alumiiniin saatiin sekoitettua kierrätysmatskua, mutta nyt jotenkin se menee niin, mä en tarkoin tunne sitä, mutta jotenkin näin sanoo, että siinä ei ole kierrätysmateriaalia. Tämä on moninaisia nämä asiat, mutta niin kuin tavallaan on, jos väittäisin niin, että jos nyt ei olisi mitään pakkausta vielä olemassa, oltaisiin tilanteessa, että olisi saviruukku. Niin kuin se oli 1000 tai 1500 vuotta, oli viinin pakkaus, oli saviruukku, niin nyt sitten alettaisiin uutta pakkausta miettimään niin kuin puhtaalta pöydältä, niin muovipullo voittaisi ylivoimasti kaikissa suhteissa, kaikki muut pakkaukset. Lasin valmistus vie ainakin valtavasti energiaa ja nostaa sitä. Kyllä, joo. Hiilijalanjälkeä sitä kautta. Että kyllä. Niin. Kerro vielä lopuksi, millaisia tulevaisuuden näkömiä Pramialla tai Pramia plastikyrityksellä on tällä hetkellä? Mitä on tiedossa? Tämä juomapuolihan nyt on ollut kovassa muutoksessa. Tuli hetki sitten 5,5% ja nyt nostettiin 8% ja katsotaan nyt sitten, minkälaiseksi tämä markkinat menee, että löytääkö kuluttajat niitä tuotteita tuolta vähittäiskaupasta. Ja sehän tässä on niin kuin yksi, mikä on ominainen, on se, että nämä
pirstaloituu nämä markkinat koko ajan, että valtavia määriä tulee uusia tuotteita, joka tarjousjaksolla näihin vähittäiskauppoihin useita satoja, 600-700 tuotetta juomapuolellekin tarjotaan. Ja tahto olla, että ne vanhat brändit siellä vain parhaiten menestyy. Että tässä on juomapuolellakin on paljon semmoista, että vaikka sen toisi joku isokin laitos, jonkun uuden merkin, niin ei välttämättä kuluttajat sitä löydä. Tarjonta on niin valtavaa, että mäkin muistan, kun mä ennen oluita harrastin, niin mä aina otin kaikki uutuudet maistoin, mutta en voi enää moneen vuosiin enää uutuuksia ostanut, että niitä on niin paljon. Ja muovipuolellahan meillä nyt on sellainen lainsäädäntömuutos myös niin kuin tullut. Se ei kuulu tähän SUPiin eikä tähän PPVR:ään, vaan se on jo aiemmin päätetty. Eli ensi vuoden alusta 2025 täytyy muovipakkauksissa olla 25% kierrätysmateriaalia. Ja nyt se tällä hetkellä on tuo Ukrainan sota vaikuttanut Pramia Plastikin toimintaan niin, että kierrätysmuovin kysyntä on ollut valtavan huono. Mutta nyt alkaa pikkuhiljaa niin kuin nämä firmat, jotka näitä pulloaihioita Euroopassa tekee, niin ne siellä alkaa valmistautumaan siihen, että kaikki sitä kierrätysmateriaalia myös saisi, kun pitää olla 25%. Niin kuin, ja sehän tekee sen, että kun tuo eteläinen Eurooppa, kun siellä ei ole kierrätysjärjestelmiä kunnollisia, niin se tekee sen, että siellä on valtava materiaalipula. Tämä Pohjois-Eurooppa taas, kun täällä on pantillinen kierrätysjärjestelmä paremminkin hallinnassa, niin sitä materiaalia saadaan ja sitä nyt sitten tullaan aika paljon varmasti sitä tuotettua Pramia Plastikinkin muoviraetta, mitä viedään, kun me ollaan niin kuin 80% vientiyritys, kai konsernitasolla 80% liikevaihdosta on vientiä, niin varmasti meille tulee, niin kuin nyt viime viikollakin tuli Espanjaan tuli pyyntöjä, ja meillä on Espanja ollut suurin meidän vientimaa, että tämä on niin kuin tällaisia muutoksia, kaikkia näitä tulee. Katsotaan nyt, päästäänkö sitten kaikkien muutosten kanssa maaliin. Päivä kerrallaan. Kiitos Marko haastattelusta ja minä olin Merja Saari. Tämä oli WHH Vastuulliset vähähiiliset elintarvikkeet -hankkeen ensimmäinen podcast. Hanke on Euroopan unionin osarahoittama JTF-rahastosta. Kiitoksia kaikille kuulijoille.